Ja niin Harju, nimi, eli tuota sähkö, tieto- ja viestintätekniikka, turvallisuusala ja labra-alan koulutuspäällikkö. Ja sitten mä oon nyt niinku tässä niinku vastuussa tästä toimipaikan näistä yleisistä asioista, eli olen niinku toimipaikka vastaava päällikkö, eli ihan tämmöisiä peruspäivittäisiä asioita, niin henkilökunnan kuin opiskelijoidenkin asioihin. Mulla on nyt tässä alussa infoa tuosta uudistuneesta yhteishausta ja sitten jatketaan ohjelman mukaisesti eteenpäin. Eli olette varmaan törmänneet siihen, että pari asetusmuutosta on tulossa ja tuo valtioneuvoston asetus perusopetuksen jälkeisen koulutuksen valtakunnallisesta hakumenettelystä ja astuu voimaan 1.1.2022. Sitten toinen asetus on tuo OKM-asetus ja opiskelijaksi ottamisesta. Tuosta OKM-asetuksesta voi sen verran nostaa, että siellä harkintaan perustuva valinnan käyttöala vähän muuttuu. Eli jos sillä hakijalla on niitä yksilöllistettyjä opintoja äidinkielestä ja matematiikasta, niin sitten ne siinä merkintä päätötodistuksessa, niin ne tulee sitten tuosta harkintaan perustuvasta valinnasta. Ja meidän täytyy täällä talon sisälläkin sitten esimiehen informoida, että tekevät niitä päätöksiä sitten fiksusti. Olette varmaan aika lailla perehtyneetkin näihin yhteishaun muutoksiin, ja mekin ollaan paljon siellä opintopolun infoissa oltu, ja ollaan sitten opintopolkuun auttu jo vähän syöttämäänkin niitä koulutusten perustietoja. Ja tosiaan se uusi yhteishaku tulee nyt tuossa kevään yhteishaussa voimaan. Ja uusi hakulomake on tulossa. Te tiedätte varmaan paremmin kuin minä, että joko se demo sieltä on näköisellä. No, nyt kun oppivelvollisuutta on tässä tämän syksyn harjoiteltu ja ihmetelty, niin edelleen se hakeutumisvelvoite niillä peruskoulun päättävillä toki siellä sitten on. Ja sillä tavallahan se yhteishaku myös muuttuu, että siellä on sitten jatkossa aika lailla oppivelvolliselle se kaikki tarjonta sitten mukana ja yhdellä lomakkeella pystyvät hakeutumaan. Ja aikataulu on esimerkiksi tutkintoon valmentavan koulutuksen tuvaan samaa kuin yhteishaussa ja on siellä sitten yhtenä hakukohteena. Kielitaidosta on nyt sellainen muutos tuolla, että se, tämä ei ole enää valtakunnallisesti määritelty, mitä kielitaidon todentavia tekijöitä, mutta toki sitten suositellaan sitä valtakunnallista kielikoetta. Jos ei aukaset sieltä sen yhteishaun konsultorilta linkin, niin voin sieltä sitten vilauttaa, mitä me ollaan tuolla taustalla tehty. Eli sinne on syötetty nyt meidän aloituspaikkoja ja tuonne meidän Exceliin ja sitten, että mitä, kuinka monta paikkaa millekin alalle on siellä sitten tarjolla. Muutoksia on nyt se, että kaivokselle ei näiltä näkymin olla soveltuvuuskoetta järjestämässä. Ja ensihoidon kohdalla on myös samaa mietintää ja että näyttäisi sitä, että voi olla, että sinne ei sitä soveltuvuuskoetta tule. Toki sosiaali- ja terveysalan perustutkintoon muuten sitten soveltuvuuskoe on tulossa, mutta tuo ensihoito vielä tarkentuu tässä matkan varrella. Sitten meillä on aikaisemmin ollut tässä Kemissä ravintola- ja catering-alan opiskelijapaikkoja, niin nyt jatkossa ne paikat on sitten ainoastaan Torniossa ja Muoniossa. Ja tällä hetkellä meillä tässä ravintola-auringossa on opiskelijoita, jotka sitten on niin kuin työelämässä oppimassa tai täällä ympäristössä oppimassa, mutta pääsääntöisesti se ravintola- ja catering-alan opetus tapahtuu sitten Torniossa ja Muonion puolella. No nyt sitten uutena tuohon oppivelvollisuuteen liittyen on tuo tutkintoon valmentava koulutus myös tulossa. Ja sitä täällä meillä kovasti on sitten valmistauduttu siihen ja ollaan tuvatyökalua harjoiteltu. Ja meillä on sitten sitä tutkintoon valmentavaa koulutusta jatkossa sitten siellä Kemissä ja Torniossa ja Muonion päässä. Ja en tiedä kuinka paljon nämä yhteishaun muutokset teillä keskusteluttaa, mutta meillä toki aika paljon tähän keskustelua sitten liittyy ja ollaan sitä keskustelua käytykin. Tänne ei ole hirveästi niitä yhteishaun aloituspaikkoja lähdetty sitten muuttamaan aikaisemmista vuosista. Että sillä tavalla suunnilleen samat määrät on tarjolla niihin tutkintoihin kuin mitä aikaisemminkin. Että semmoista viestiä haluaisin teille sitten tässä välittää ja kertoa. Huomenta vaan kaikille minunkin puolesta. Täällä on paljon tuttuja kasvoja. Mukava nähdä. Ja niille, ketkä ei tunne minua, niin minun nimi on Susanna Malin ja toimin tuossa Valoma-koulutuksessa opettajana ja osaamisala vastaavana.
Ja nyt sitten me ollaan lähdetty rakentamaan sitä uutta TUVA-koulutusta ja ajatus avata teille pikkusen sitä. Eli TUVA-tutkintokoulutuksen valmentava koulutus. Sen verran tuohon vielä Sanna sanoi, että meillä on Kemissä ja Torniossa ja Muoniossa tuota valmakoulutusta ja tulevaa TUVA-koulutusta, niin Ylitornion vankilassa meillä on myös ryhmä. Ja jos siellä teillä te ohjaatte nuoria ja aikuisia hakeutumaan jatkuvassa haussa, niin huomioikaa siellä, että mihin ryhmään ohjaatte hakemaan. Että nimittäin siinä on vahingossa mennyt myös sinne Ylitornion ryhmään, niin meillä näkyy kaikki ryhmät siellä haussa. Eli siellä on 4 eri ryhmää. Tämä TUVA-koulutushan tulee yhdistämään 10-luokan LUVA-koulutuksen ja VALMA-koulutuksen, ja se astuu ensi syksynä voimaan. Eli kaikki, ketkä sitten on kesken kaiken noissa koulutuksissa, niin aloittaa TUVA-koulutuksena ensi syksystä lähtien. Ja se, miten se nyt on rakennettu tuo TUVA-koulutus, niin siellä on se VALMAn runko pohjalla. Eli mihin VALMA on rakentunut, niin se on selvästi sen koulutuksen pohjana siellä. Ja tuossa TUVAssa on ollut ajatuksena, että myös niillä alueilla, esimerkiksi täällä meillä Pohjois-Suomessahan ei ole ollut tarjolla välttämättä LUVA-koulutusta ja kymppiluokkaa kovin laajasti, niin tässä oli ajatuksena, että myös nämä pienemmät ja haja-asutusalueet saisivat nämä koulutukset käynnistettyä. Ja nyt Lappiahan on ottanut sitten tästä meidän alueella vastuun, että me alamme järjestämään tätä. Ja sama kesto, mikä Valmassakin, eli se on ajateltu vuodeksi, ja se pohja-ajatus on, että opiskelija ei jäisi pyörimään sinne valmentavaan koulutukseen, vaan se maksimi olisi vuosi. Mutta me on laitanut tuohon, että vähemmän. Eli meillä siirtyy opiskelijoita aika nopealla tahillakin. Mikä on ennätys? 3 viikkoa. Tuliko tänä syksynä uusi ennätys? 2 viikkoa. Ja lähti jo alalle eteenpäin opiskelija. Mutta sitten siellä on myös semmoinen, että jos on erityisen painavat perusteet, niin me voidaan jatkaa myös pidempään kuin vuoden. Eli jos siellä on sillä opiskelijalla semmoinen haastava elämäntilanne tai on raskaat perustelut sille, niin meillä on lupa sitten jatkaa pidemmän. Yhdelle nyt on Kemin päästä tehty, muuten Lattialla ei ole kellekään jatkettu, yksi opiskelija on opiskellut 1,5 vuotta. Mutta ajatus on, että se vuoden jälkeen lähdettäisiin eteen, tai viimeistään vuoden jälkeen. Ja valmentava otehan siellä on se pohja-ajatus. Ja nyt sitten, että mitä siellä muuttuu nyt tuohon Valmaan nähden, niin ehkä yksi iso on, kun meillä on, me ollaan ammatillisella puolella totuttu osaamispisteisiin, niin meillä oli aikaisemmin Valma 60 osaamispistettä. Ja nyt me ajatellaankin viikkoin. Ja se on 38 viikkoa. Ja se tuo muutoksia. Tietenkin tuolla nuo isot, nuo lukiokoulutuksen opinnot, ja niihin valmentautuminen ja sitten nuo perusopetuksen arvosaneen korottaminen, ne on meille uutta tällä ammatillisella puolella. Ja siihen on nyt alettu sitten rakentamaan uudenlaisia juttuja meille. Mutta sitten nuo määrät, mitä siellä on laitettu tuohon lukiokoulutuksen opintoihin ja valmentautumiseen ja noihin perusopetuksen arvosaneen korottamiseen ja ammatillisen koulutuksen opintoihin ja niihin valmentautumiseen, niin se määrä on nostettu aika kovasti ylöspäin. Eli nyt kun meillä aikaisemmin oli nuo ammatillisen koulutuksen opinnotkin 15 osaamispistettä ja Valma oli 60, niin nyt jos te mietit, että siellä on laitettu 30 viikkoa suhteessa siihen, että se koulutus on 38 viikkoa, niin se on aika iso nosto. Eli minusta siellä ehkä on opetushallitus halunnut korostaa sitä, että on jo niitä polkuja ja niitä välineitä sinne eteenpäin, niin kuin vielä sen valmentavan otteen lisäksi. Ja sitten se, että kun siellä on se valmentautuminen niihin opintoihin, niin sen täytyy rakentua jotenkin sillä, että käydään kokeilemassa lukiokursseja vaikka ja valmentaututaan niihin. Me tuolla autetaan, petrataan niitä ja se arviointi tulee sitten lukiosta esimerkiksi. Mutta suhteet muuttuu. Ja tuohon mä listasin vielä nuo, että mitä sisältöjä siellä nyt sitten on. Ja ne on tosiaan viikkoina. Tuo opiskelu- ja urasuunnittelutaidot, niin siellä on nyt se pakollinen osa, koska kaikille tulee se, että tehdään hoksit ja vähän mietitään, että mistä ne opinnot tulee rakentumaan ja näin. Niin siinä on jätetty sellainen palanen, joka kuuluu kaikille. Mutta muuten kaikki nuo valinnaisia. Ja
Tuolla perustaitojen vahvistaminen, nyt sen voi ajatella, että siellä on niitä, voi olla arvosanojen korottamista. Se ei välttämättä tarvitse olla sitä, jos nuori ei tarvitse niin kuin niihin hakutilanteeseen sitä keskiarvon nostamista. Se voi olla sitä matematiikan ja kielien ja ihan opiskelutaiteen peruspetraamista. Ja meillä itse asiassa nyt tällä hetkelläkin on sellainen ajatus, että jos Kaisu vaikka tarvitsisi matematiikassa reeniä, me otetaan Kaisulle sitä matematiikkaa, mutta me pystytään vielä katsoa sitten Kaisun kanssa, että mihin se sitä matematiikkaa sitten laittaa. No niitä samoja laskutoimituksia voi olla, mutta että onko se sitä perustaitojen vahvistamista, onko se sitä arvosanojen korottamista tai jopa tuolta ammatillisen koulutuksen ytoista matiikkaa. Eli me saadaan pelattua sen vielä sen nuoren kanssa sen kanssa, että mihin se sitten loppujen lopuksi laitetaan, vaikka me sitä samaa asiaa tehdään. Tai sitten jos me hoksataan, että nyt sillä kai sulla sujuu tuo matiikka hyvin, niin me sitten yritetään saada sieltä ytoista sitä matiikkaa tehtyä. Eli nuo sisällöt menee osittain vähän ristiinkin, mutta se toisaalta antaa meille hyvän niin kuin pelivaran sen nuoren tai sen, se voi olla aikuinenkin, on meillä aikuisen ryhmässä, niin pelivaran siihen, että mitä se nuori tarvii ja minkälaisia asioita. Eli sitten tuolla nuo lukiokoulutuksen ja ammatillisen koulutuksen opinnot, niin niitä sivuttiinkin äsken, mutta sitten tuo työelämätaidot ja työpaikalla tapahtuva oppiminen, niin sinne me ollaan perinteisesti laitettu ihan työkokeilujaksoja. Ja sitten nyt korona-aikana ei ole oikein päästy työkokeilujaksoille, eikä kyllä koulutuskokeiluunkaan. Eli sitten me ollaan vähän rakennettu sitä sillä tavalla, että sinne on koulutuskokeilukin laitettu, jos siinä on nimenomaan tähtäimenä se, että haluaa siihen alaan ja siihen työhön ehkä turvallisemmin tutustua. Ja sitten arjen ja yhteiskunnallisen osallisuuden taidot, niin siellä ehkä painottuu enemmän semmoiset elämänhallintaan ja arkielämän taitoihin liittyvät asiat. Eli täällä periaatteessa pystytään rakentamaan sille nuorelle erilaisia polkuja, että minkä asian kanssa siellä tarvitaan tukea ja apua ja sitä tekemistä. Onko siellä oma elämä sekaisin tai elämänhallinta? Onko ne opiskeluvalmiudet heikot? Vai enkö mä tiedä vaan mihin alalle lähtisi? Eli hyvin joustava. Ehkä tuo osin sitten haasteenkin meille, koska on niin joustava tuo. Nyt kun täällä on ohjauksen ammattilaisia kuuntelemassa, niin halusin ottaa tähän ohjauksessa huomioitavia seikkoja. Eli semmoinen, minkä kanssa mekin sitten mietitte, painitaan ja ehkä teki aika paljon pohdinta sitä, että kenelle tämä nyt on se oikea koulutus. Ja nyt sitten se, että ketä meille tulee koulutukseen ja ketkä hakeutuu, niin isoin ehkä huoli ja ongelma on siinä, että onko esimerkiksi luovin opiskelija vai meidän. Yksi opo kerran kysyi minulta, että mistä minä tiedän sitten, että kumpaa minä ohjaan. Niin minusta se on ehkä hyvä, että te ajattelette, että selviytyykö se teidän nuori sillä ammatillisessa Lappia opinnoissa tulevaisuudessa, vai näettekö te hänen luovin opiskelijan? Jos te näette luovin, niin silloin ehdottomasti sinne myös sinne vammaan ja tupaan. Mietitiin sitä, että mitä muita perusteita voi miettiä, niin jos on laaja-alaisia oppimisvaikeuksia tai paljon niitä tähtimerkintöjä, niin mielellään silloin sinne luovin puolelle. Meillä on paljon haastetta sen kanssa sitten, että selviääkö, ja me joudutaan aika paljon käyttää siihen jatko-ohjaukseen aikaa. Ja luovilla taas mielellään otetaan sillä, että sen valoman ja tuvan kautta niihin ammatillisiin opintoihin. Eli sitten ei tulisi turhaa mutkaa siellä opintojen vaiheessa. Ja sitten laitetaan tuonne, että onko oikea-aikaista. Nyt meillä on korostunut aika paljon semmoisia psyykkisiä ongelmia, elämänhallinnan ongelmia ja tämmöisiä. Ja sitten jos nuori tulee väärään aikaan, niin me kulutetaan se vuosi, se menee hukkaan. Eli mitä on nyt niitä muita toimenpiteitä? Että siinäkin pitää olla se ajatus, että sen valman vuoden ja tuvan vuoden jälkeen selviää sitten siellä ammatillisissa opinnoissa tai lukio-opinnoissa.
niin onko se nuori siinä kunnossa, että se selviää sen vuoden jälkeen? Ehditäänkö me koulussa se siinä ajassa eteenpäin? Että mikä muu se on, työpajatoiminta tai mikä muu? Sillähän saa itse asiassa nuori olla sairauslomallakin. Mutta sitten tosiaan se, että milloin on oikea aikaista ohjata mihinkin. No sitten tuo hakuväylä ja ajankohta, niin se jatkuva hakuhan meillä on käynnissä. Eli nyt se TUVAn päähakuväylä on se yhteishaku, mutta meillä hyvin paljon tulee nimenomaan sen jatkuvahan kautta. Eli nuori onkin päätynyt väärälle alalle tai huomaa, että mä en selkeä siellä lukio-opinnoissa, niin ne tulee kaikki sen jatkuva. Ja siinä tosiaan huomioikaan, jos joudutte ohjaamaan sieltä jatkuvahan kautta hakemaan, että hakee oikeaa ryhmää. Ja tuo on ehkä toisaalta jo korostuu meille tuo jatkuvahan päällä. Se on iso tällä hetkellä. Ja sen verran väliaikatietona, että tällä hetkellä meillä Kevin ryhmä on täynnä. Siellä on 15 opiskelijaa ja siellä on jonossa nyt hakijoita useampi. Mutta me koitetaan vastata siihen tarpeeseen sitten jollakin tavalla, koska siellä on nyt oppivelvollisia ja siellä lainsäädännössä on kirjoitettu sitten, että TUVAan voidaan osoittaa. Eli meidän pitää oppilaitoksena sitten varmaan miettiä se, että miten me saadaan kaikki ne nuoret koulutukseen, jotka tarvitsee. Mutta sitten siinä myös te olette tärkeässä roolissa, että jos tuntuu, että se ei ole oikea-aikaista, niin miettikää niitä muita vielä väyliä, että minne se nuoret voisi ohjata. Ja sitten aina meille voi tulla tutustumaan. Jos jollakin nuorella epäilyttää, että uskallanko minä tulla sinne tai näin, niin meille saa tulla tutustumaan. Soittaa ja ottaa yhteyttä ja tulee kurkkaamaan meidän luokkatiloja ja juttelemaan meidän kanssa, niin saa vähän mielikuvaa ja ajatusta siitä, että mitä me tehdään ja minkälainen oppimisympäristö meillä on. Eli niin kuin tiedetään, niin se tosiaan oppivelvollisuus astui voimaan 1.8.2021. Ja nythän me sitä tämä syksy ollaan harjoiteltu, en tiedä kuinka paljon se siellä teitä on työllistänyt, mutta että se mitä me täällä Lappiassa ollaan tehty, niin me ollaan palkattu opinto-ohjaajia tekemään sitä ohjaustyötä ja sitten ollaan palkattu moniammatillisia ohjaajia ja tosiaan meillä täällä muutama ohjaaja onkin sitten kertomassa siitä omasta työstänsä. Ja tuossa on sitten poimintoja siitä lainsäädännöstä, että tosiaan silloin oppivelvollisuus päättyy, kun se nuori täyttää 18 vuotta ja suorittaa koko tutkinnon. Ja nythän meillä täällä jonkun verran opiskelijat vaihtaa esimerkiksi alaa tai nyt kun opinnot alkaa, niin huomaa, että vaikka perhe muuttaa jonnekin toiselle paikkakunnalle, niin ollaan sitten kovastikin tehty työtä siinä, että sitten se oppivelvollisen asiat merkitään sinne vapaaseen oikein ja hänet ohjataan oikein ja se opiskeluoikeus meillä ei pääty ennen kuin silloin sitten seuraavassa oppilaitoksessa se opiskelu tai on aloittanut opiskelut siellä uudessa paikassansa. Sittenhän meillä oli tuossa 27.8. oli se tarkastuspäivä, jolloin katsottiin, että missä ne meidän oppivelvolliset on. Ja ehkä semmoinen muutos tuohon aikaisempaan, miten on toimittu, niin nyt aika herkästikin sitten mitätöitiin niitä opiskeluoikeuksia, jos ne oppivelvolliset eivät tänne meille hakeutuneet laista hakivat, mutta eivät koskaan saapuneet opintoihin, niin niitä oli sitten joitakin tuossa syksyn aikana. No, tavoitteena tietenkin oppivelvollisuudella on se, että saadaan sitä koulutustasoa nostettua ja saadaan sitten kaikille mahdollisille henkilöille se tutkinto ja sitten, että se perusosaaminen on olemassa sitten meidän nuorisolla. No ehkä semmoinen, mikä tässä nyt meidän alueella on niin kuin erityispiirteinä, niin on tietenkin tuo lainsäädännössä lukee, että ne oppivelvollisten, niin kuin se vakituinen asuinpaikka on täällä Suomen puolella ja meillähän tulee aika paljon tuota rajan toivottakin puolelta opiskelijoita, niin sitten siinä on jonkun verran ollut sitten sitä keskustelua, mutta tosi hienosti Haaparannan kunnan kanssa ollaan saatu neuvoteltua sitten niin, että jos se haaparantalainen esimerkiksi meille hakeutuu opiskelemaan, niin se maksuttomuus menee hänellä hyvin paljon samalla tavalla kuin sitten täällä niin kuin Suomen puolellakin asuvalla, ei siihen tule sitä kahden kerroksen opiskelijaa, että Haaparannalla asuva ei saa vaikka läppäriä tai saksia tai siveltimiä. Ja ne on mennyt tosi hienosti, mutta toki meillä on samoissa ryhmissä sitten niitä opiskelijoita, jotka on vaikka työvoimakoulutuksena, niillä on omat kuvioissa, sitten meillä on vähän aikuisempia vaikka
aikaisemmin yhteishaussa oli se ylioppilaskiintiö, nythän se ylioppilaskiintiö näiltä näkymiin, että yhteishaussa poistuu. Ja hehän eivät ole saaneet sitä maksuttomuutta sitten. Niin on siellä vähän semmoista niin kuin eriarvoisuutta siellä ryhmien kohdalla, mutta yritetään sitten tehdä parhaamme siinä asiassa. No, se kannattaa myös muistaa, että sitten kun me tämmöisen meidän mietinnässä, että kun meillä niitä henkilökohtaisia osaamisen kehittämissuunnitelmia tehdään, niin siellä sitten oppivelvollisilla se on 4 vuoden aika se tutkinnon suorittaminen. Et nyt oli tässä jonkun aikaa, että ei ollut sitä aikarajaa siellä laisinkaan. Toki on mahdollista tehdä myös tutkinnon osia, että jos se oppivelvollisen jaksaminen, osaaminen ei ole sillä tasolla, että koko tutkinto on tähän, niin voidaan toki sitten tehdä semmoinen suunnitelma, että siinä on niitä tutkinnon osiakin. No, Valppaan ja Kosken halusin tuonne nostaa esille. Ne on varmaan monelle jo tuttuja järjestelmiä ja niitä toki vielä valtakunnassa kehitetään, mutta että meillä on sitten useampi valpas ihminen, että on pääkäyttäjä ja nivelvaiheen ihmistä ja sitten sitä ohjaajaa siellä, että saadaan niin kuin mahdollisimman fiksusti ne asiat sinne järjestelmiin. Ja tietenkin, että Koson kunta voi sitä opiskelupaikkaa myös sitten osoittaa sitten sille opiskelijalle, jos ei ole peruskoulun jälkeen hakeutunut minnekään. No, tuossa on vielä seuraavassa diassa tuota maksuttomuuden periaatteita, että mitä siihen kuuluu. Ja se on tietenkin ollut semmoinen aika iso työllistävä tekijä täällä meillä, että jännitettiin kovasti viime keväänä, että keritäänkö saada läppäri, kun korona on aiheuttanut vähän viiveitä siellä tuotannossa tehtäillä. Ja ihan hyvin meni, että olisiko muodista muutama kromepunkki puuttunut tässä syksyn aikana. Ja muutenhan sitten ollaan kovasti hommattu työasuja ja aineita ja tarvikkeita. Ja jos siihen tutkintoon kuuluu jotakin sertifikaatteja, passeja, niin toki niitä sitten ollaan niille opiskelijoille kustannettu. Ja sittenkin tuo harrastuneisuuteen liittyvät tarvikkeet, esimerkiksi musiikissa välineet, millä soitetaan, niin niitä ei sitten olla hankittu. Nythän me ollaan tuettu vielä sitä porukkaa, joka ei ole oppivelvollisuuden piirissä. Esimerkiksi jos ovat läppärin hankkineet, niin ovat sitten saaneet 30% maks 120 € sitten sieltä koulutatukea siihen hankintaan, jos se on ollut semmoinen alalle välttämätön työväline. Samalla tavalla noihin välinepaketteihin, mitä eri aloilla on oltu, niin ollaan sitten vähän tultu vastaan. Sillä on yritetty niin kuin sitä, että ei ole niin isoja eroja siellä ryhmissä sitten opiskelijoiden väliin. No, se maksuttomuus on päättyy silloin, kun se opiskelija täyttää 20, niin sen kalenterivuoden lopussa. Ja toinen vaihtoehto on silloin, kun se opiskelija sitten suorittaa tutkinnon. Huomenta kaikille, ja minun nimi on Merja Lynssi, ja mä toimin täällä ammattilaisten Lappiella niin erityisen tuen koordinoijana. Sitten mulla on tää valta toisen asteen valvonta ja koulutuskokeilut ja tutkistusopinnot myös, niin kuin minun toimialaan kuuluu. Ja tosiaan tuossa Sanna jo kertoi, niin meillä näitä valpaista toisen asteen valvojia on 4. Eli on Kemissä, Torniossa, Muoniossa ja Louvella. Ja tässä vieressä mulla onkin sitten, hän saa itsensä esitellä itse. Niin, mun Pia, tuka-opettaja, palma-opettaja ja kriisinsyntyjen paja-opettaja. Ja valpaisin. Ja vielä lisään tuohon Pia, että Pia tosiaan on tuo valpas oppilaitos perusasteen hakeutumisen valvonta ihminen ja sitten on tuo valpas oppilaitos nivelvaiheen valvonta. Ja siinä tehtävässä meillä on 2 henkilöä. Ja sitten tosiaan pääkäyttäjä on. Ja tämä on ollut aika iso ponnistus meille tänä syksynä tämä oppivelvollisen asia. Ja miten me ollaan niin kuin tehty sitä toimintamallia, tai niin kuin sieltä ei mistään tullut semmoista valmista mallia, että miten me toimitaan täällä tämän oppivelvollisuus asian kanssa. Niin ollaan tehty tosi paljon töitä tämän eteen, ja tosiaan nämä tehtävät, mitkä nyt on niin kuin annettu, niin meillä kaikilla oli muu tehtävä myös siellä niin kuin alla. Eli näihin toimijoihin ei tullut niin kuin uusia henkilöitä. Laki tuonut tämän tullessaan näitä uusia oppivelvollisen ohjaus- ja valvontavastuita. Ja tuossa äsken puhuinkin juuri siitä, että on tullut näitä työtehtäviä uusia, ja sitä kautta ollaan sitten käyty tuota lakia läpi ja noita mietitty mitä asioita, että ne menisi hyvinkin joustavasti täällä meillä oppilaitoksessa.
Toinen todella iso kokonaisuus on tämä ohjaus- ja valvontavastuuta vahvistettu alle 18-vuotiaan kohdalla. Ja tämä on todella iso kokonaisuus meillä kaikissa, kaikilla aloilla ja jokaisessa yksikössä. Eli nämä yhteydenotot, varsinkin valpas toisen asteen valvojilla, on kasvanut huomattavasti. Kun ajatellaan, että meillä on noin 40 oppivelvollista, jotka ovat nyt vaihtaneet alaa tai koulua tai jotenkin muuhun paikkaan mennyt, ja ohjauskerrat tämmöisen 40 opiskelijan kohdalla, yhden opiskelijan kohdalla on 8-10 kertaa. Eli jos ajatellaan tämmöinen 40 opiskelijaa, jotka ovat nyt tulleet sieltä peruskoulusta ja ovat vaihtaneet aloja tai vaihtaneet oppilaitosta, niin me käytetään aikaa suurin piirtein 8 ohjauskertaa per opiskelija. Eli niitä tulee yli 300, niin kuin nyt ollaan tähän mennessä pidetty jo yli 320 ohjauskertaa opiskelijoille, oppivelvollisille opiskelijoille. Eli sitä kautta tulee niin kuin se työmäärä lisääntymään aika lailla. No sitten on toinen, tai tuossa myös tuossa ohjaus- ja valvontavastuusasioissa on tuo vastuu on ensisijaisesti siellä omaohjaajalla, siellä alalla. Silloin kun nuori alkaa puhumaan niin esimerkiksi alanvaihtoa tai koulun vaihtoa tai jotain muuta ongelmaa tulee siellä opiskeluun, että se opiskelu ei lähdekään niin käyntiin. Ja tämä lain mukaan velvoittaa meitä sillä tavalla, että kun opiskelija tulee meille oppilaitokseen, niin jos hän on vaikka yhden päivän tai yhden tunnin meillä oppilaitoksessa, niin meille siirtyy ohjaus- ja valvontavastuu. Me joudumme tekemään opiskelijan kanssa ison työn siinä sillä tavalla, että vaikka hän olisi 3 viikkoa pois, mutta jos hän on ollut meillä yhden tunnin ja on ollut läsnä, niin me joudumme tekemään sen lain mukaan sen ohjaus- ja valvontavastuuvelvoitteen. Ja silloin se lähtee liikkeelle sieltä omaa ohjaajalta. No sitten myös, mikä on todella kasvanut myös näiden tapausten kohdalla, on tämä huoltajien vastuu ja huoltajien yhteydenotot. Eli mehän joudutaan ottaa niin kuin huoltajaan tai sitten siihen lailliseen edustajaan yhteyttä opiskelijan kohdalla, jos hän niin kuin muuttaa alaa tai on keskeyttämässä tai jotain muuta vastaavaa siellä on tulossa. Ja siellä on sellainen tilanne nyt, että kaikki huoltajat eivät tiedä lainmukaista vastuuta siitä velvoitteesta, eli sen oppivelvollisen ohjauksen valvontaan liittyvää tähän niin koulua, niin siellä on niin kuin semmoinen tietämättömyys, ja sitten ehkä kaikille se ei ole niin ajankohtaista sen nuoren kohdalla. Sanon tällain sievästi sen asian. Ja sitten tuo viimeinen tuossa, että oppivelvollisuus näin mukainen vastuu koulutuksen järjestäjällä on siitä sujuvasta ohjaus- ja valvontavastuusta. Itse olen myös se nivelvaiheen henkilö, joka ottaa nivelvaiheen tiedot täällä oppilaitoksessa vastaan. Nivelvaiheen tietojen siirto on perustunut aikaisemmin ja on vieläkin hyvin tärkeä kokonaisuus se, että mitä opiskelijalla on ollut oppimisen esteitä peruskoulussa. Eli meidän olisi hyvä tietää täällä toisella asteella, että opiskelijalle olisi semmoinen sujuva polku sitten täällä toisella asteella. Nyt on noussut keskusteluun sitten myös se asia, että myös opiskelijoilta itseltään huoltajilta, että onko se ala ollutkaan oikea valinta. Tämä on tullut ilmi siinä, kun meillä on ollut nopeita muuttoja tai muuttaneet opiskelijat monesti niin kuin hyvin herkästi. Niin kuin esimerkiksi Valmassakin, no tietenkin sieltä lähdettiin heti alalle 2 viikon sisällä, mutta kuitenkin tuolla aloilla, muilla aloilla, niin ollaan hyvin herkästi sitten muuttamassa sitä alaa. Niin, no ensinnäkin tuossa nivelvaiheen tiedonsiirrosta, että mulle voi esimerkiksi soittaa silloin, että etiittä niitä opiskelijoita, eikä ole tietoa, että mihin on soittanut. Ja yksi opo on soittanut mulle tänä syksynä. En tiedä, oliko se joku teistä nimeä, niin enää muista. Me löydettiin kaikki opiskelijat. Ja tuossa kun Alma alkoi,
niin vanhemmat olivat yllättävän tiikkerinä siinä alussa. He hommasivat niitä lapsia meille haastatteluihin ja varmaan matkaan, että siinä mielessä on ollut ihan mukava tämä oppivelvollisuuden alku. No niin, ja sitten toisena asiana on tuo sujuvat ohjauskeskustelut, ja tämä on noussut nyt ihan täällä toisella asteella hyvin isolla kokonaisuutena niin kuin tuota esille. Eli kuka tekee ohjauskeskusteluja ja millä tavalla, ja sitten se tiedonsiirto täällä, niin kuin täällä toisen asteen yksiköiden sisällä. Ja kyllä tässä ihan selkeästi on nähtävissä se, että opinto-ohjaajan ohjauskeskustelut tulee lisääntymään, ja sitten se, että se tulee hoidettua sitten sinne loppuun asti, että se jatkuva haku on myös sitten niin kuin tehty. Eli meillä on tapauksia ollut, että opiskelija ei löytykään meidän järjestelmästä tuota, ja on jo alalla aloittanut, niin sitten onkin jatkuva haku ollut tekemättä. Eli se ei ole ollenkaan sitten niin kuin näkynytkään meidän järjestelmissä. Ja kyllä tuo jatkuva haku on tänä päivänä nuortenkin ja muutenkin tällä oppilaitoksella, niin se on yksi mahdollisuus myös opiskelijalle, että se opiskelija voi siirtyä sitten alalta toiselle. Mutta kun se on tehtävä tänä päivänä, jos siirtyy toinen tai opiskelija toiselle alallekin, niin jatkuva haku on tehtävä täällä talon sisällä. Sitten on tuo opiskelijatietojen siirtyminen konkreettisesti tuonne Valppaaseen. Ja itse olen tuolla paljon tuolla Valppaassa ja toisen asteen valvojan roolissa, niin semmoinen tekijä, että sinne siirtyy tiedot viiveellä. Ja meillä oppilaitoksessa tehtiin sillä tavalla, että meillä olisi se viikko aikaa, jos opiskelijakin muuttuisi alalta toiselle, niin opintotoimistot kerkiä myös niihin tiedonsiirtoihin mukaan. Ja sitten semmoinen asia, että jos opiskelija siirtyy toiseen oppilaitokseen, niin jos ei sitä heti viedä sinne Kosken kautta sitä tietoa sinne, että se on siirtynyt, niin se ei näy meillä. Niin kuin minä käyn tarkistamassa, että onko se siirto tapahtunut, niin se ei näy. Minä olen yleensä silloin soittanut, tai palvojat olemme soittaneet toiseen oppilaitokseen ja pyydetty, että siitä laitetaan sinne Kosken sen opiskelijan nimi, että hän on tullut sinne opiskelijan. Eli tehdään tämmöinen tarkistussoitto. Yeah. Eli se on niin kuin ollut yksi semmoinen haastava tekijä myös. Ja tuohon me ollaan kyllä sillä tavalla tehty, että valpasvolvojen kanssa pidetään semmoinen yhteyden. Pyritään pitämään semmoinen yhteinen hetki aina, että katsotaan, että missä opiskelijat on ja onko ne kaikki asiat ok. Ja meillähän on sitten tuossa, kun opiskelija lähtee tähän prosessiin, niin meillä on lomake käytössä, minkä alkaa täyttämään oma ohjaaja. Ja sehän käy ensin opiskelijalla, siellä kysellään toiselta alalta, siellä kysytään huoltajalta, se on opinto-ohjaajalla. Se on omaa ohjaajalla, se on sitten valpasvalvojalla ja sitten se on meillä vielä osaamisalajohtajalla. Eli tämä prosessi on aika mutkikas, mutta mikä oli hyvä, niin me saatiin kaikki samalle lomakkeelle sitten, että toimii hyvin. Ja tähän me laitettiin sitten loppuun näitä erilaisia malleja ja tapauksia, miten meille niin opiskelija tulee Lappialle. Ja miten se lähtee sitten se hänen kohdallaan niin kuin tämä ohjaus täällä toisella asteella. Eli opiskelija aloittaa opiskelun Lappialla ja monien ohjauskeskustelujen kautta hakee jatkuvan haun kautta Luoville ja siirtyy Luovin opiskelijaksi. Sitten tapaus 2. Opiskelija aloittaa opiskelun Lappialla ja siellä ohjauskeskustelujen kautta hakee lukio-opintoihin ja siirtyy lukion opiskelijaksi. Ja ennen kuin tämäkin prosessi niin kuin sitten kokonaisuudessaan menee läpi, niin siinä on myös toisen asteen valvojan soitu sinne toiseen oppilaitokseen. Ja toki nämä kaikki, mitä nyt esitetään, niin valpasvalvojat, niin kuin toisen asteen valvojat soittaa myös aloille, että onko se opiskelija aloittanut siellä opinnot ennen kuin se sitten laitetaan se lomake liikkeelle. Sitten tämä kolmas tapaus on sitten semmoinen, että opiskelija on aloittanut opiskelun Lappialla ja useiden ohjauskeskustelujen kautta hakee jatkuvan haun kautta toiselle alalle ja siirtyy toiselle alalle opiskelijaksi. Eli nämä on niitä, mitä meillä on eniten. Eli
eli noista 40, niin voi sanoa, että varmaan siitä on yli puolet on niitä opiskelijoita, jotka vaihtaa alaa täällä meillä talossa. Sitten meillä on tämä neljäs tapaus esimerkki, missä aloittaa normisti ryhmän mukanaan ammattiin opiskeluun ja sitten hoksaa kieltoon väärä alaa ja jaksaa haukkautta siihen sitten valma opiskelijaksi. Meillä on tänä vuonna semmoinen homma, että meillä on me ollaan keväällä Sussan kanssa haastateltu kaikki Valmaan hakeneet. Ja niistä kevään haastatelluista meillä on kaksi Valmassa. Kaikki muut oli päässytkin aloille opiskelijoiksi. Ja osa niistä on varmasti ihan väärässä paikassa. Kun koulu alkoi, niin meillä oli nämä kaksi opiskelijaa. Nyt meillä on ryhmä täynnä. Ja niistä on 8 alanvaihtajaa, väärän alavalinnan tehneitä. Sitten on kaksi niitä, jotka tuli sieltä yhteishaukautta. Ja loput on niitä oppivelvollisia, jotka ei päässyt sinne alalle, mille halusivat. Mä niin kun itse haluan sanoa tässä vielä lopuksi sen niin kun meidän valvojien puolesta, se, että me toivotaan semmoista tiivistä yhteistyötä niin kuin tämän oppivelvollisen kohdalla, että jos ajatellaan, että tämä alkaa maksimissaan toimia 2024. Eli meillä on ensi vuonna paljon isompi väki täällä oppivelvollisia, mitkä ovat lain piirissä. Ja tosiaan silloin 2024 meillä on maksimissaan. Eli meillä tulee ohjausvelvoite kasvamaan täällä toisella asteella. Niin tosiaan niin toivotaan peruskoulun kanssa semmoista yhteistyötä. On toki ollutkin hyvää, tämä nivelvaihe yhteistiedon siirto on ollut todella hyvää. Olen itse kokenut, että se on koko ajan niin vahvistunut. Että tämä on semmoinen yhteinen asia, tämä oppivelvollisen polun niin oikea polun löytäminen. Ja meillä on kova laki takana, joka antaa meille määräykset ja se, että me emme voi erottaa opiskelijaa täältä pois. Meillä on 7 ohjauskerta. Me ei päästä niistä mihinkään. Se laki on tehty niin tiukaksi nyt tällä hetkellä. Ja sitten vielä toivoisin sitten semmoista, että tietenkin huoltajat joutuu pitämään vähän isommin vielä kuvaan täällä toisella asteella. Toki on ollut niin tähänkin asti, kun silloin tehdään erityisen tuen suunnitelmaa. Mutta nyt ne on niin kokonaisvaltaisesti niin muutenkin. Ja se kertominen myös siellä peruskoulussa, että tällä toisella asteella on ihan se sama asia, että me joudutaan ottaa nyt tämän uuden lain mukaan niin yhteys siihen vielä vahvemmin siihen huoltajaan, ennen kuin me saamme tehdä yhtään mitään viikkoja täällä. Ennen oli se mahdollisuus, että jos ei opiskelija näy koulussa, niin voimme miettiä, että katsotaan, onko se eronneeksi, niin tänä päivänä me emme pysty sitä tekemään. Terve, ohjelman mukaan. Meidän oli tarkoitus tulla esittää, että mä oon Toivohon Mikko ja tässä vieressä on Susanna Aulina. Sovittiin, että Sussu aloittaa. No niin. Okei. Okay. Tarkoituksena oli puhuta tästä, miten tämä ohjaustyö meillä toimii täällä Lappialla. Mutta minun rooli on, tai minut on palkattu ammatilliseksi ohjaajaksi. Ja mä olen 4 eri alalla Torniossa, eli tekniikan aloilla, kaivospuolella, sähköpuolella. Sitten turvallisuus ja tieto- ja viestintätekniikka. Ja viime syksynä, eli vuosi sitten syyskuussa olen aloittanut ja tällä hetkellä näkymissään, että ensi kesään asti meillä on mikä työsuhde kummallakin. Niin. Tässä nyt tietenkin viime vuosi oli tämmöinen aika haastava, koska siirryttiin aika nopeasti, kun me tultiin töihin, niin etäopiskeluun ja piti keksiä sitten niitä ohjauskeinoja, että miten tehdään. Ja aika luotavasti mentiin sinne Teamsiin sitten. Ja toki meillä oli semmoista, mulla oli aika paljon henkilökohtaisesti semmoista ohjausta, että otin koululle opiskelijoita ja tehtiin semmoista yksilöllistä ohjausta sitten. Että ei sinällään mitään ryhmän ohjausta, että enemmän yksilöllistä. Tietenkin sitten itse, kun olet ammatillisena ohjaajana, mulla on 4 eri alaa, niin minähän tarvitsen semmoista ammatillista tietoutta, mutta kyllä mä olen todennut tässä niinku vuoden aikana, että se on enemmänkin semmoista, niinku, kun itse olen niinku tekniikan puolen ammattilainen aikaisemmin ollut ja sitten olen lukenut sosionomiksi, niin se on vähän semmoista kuitenkin rinnalla kulkemista ja
semmoista motivointia ja opiskelijoiden kannustamista ja sitä mahdollistamista siihen opiskeluun ja vähän tiedon etsintää. Ja toki me tehdään niin kuin omaohjaajien kanssa paljon yhteistyötä, mutta sitten erityisen tuen ERVA-opettajien kanssa ja opinto-ohjaajien ja asuntolan ohjaajien, terveydenhuoltajien ja sitten nyt on pikkuhiljaa kun tässä on kokemusta kertynyt, niin myös Lappian ulkopuolistenkin tahojen kanssa. Esimerkiksi etsivä nuorisotyö on sellainen. Ei tosiaan, mä oon Koivula Mikko, mä oon Lappiassa nyt ollut kanssa viime syksystä lähtien tuolla kulttuurialoilla ohjaajana. Mulle kuuluu tavallinen ilmaisu ja viestinnän opiskelijat ja myöskin musiikkipuolen opiskelijat. Tavallaan jos ajattelee se, että mäkin olen ainoana ohjaajana siellä paikan päällä, että jos jaetaan työpäivästä minun kaikki opiskelijoiden kesken, niin se ei montaa hetkeä ole per opiskelija, mutta tietenkin se meidän niin ohjausresurssit laitetaan sinne, missä sitä kulloinkin tarvitsee. Ja päivät on tosi erilaisia. Se voi olla, että jos olet suunnitellut seuraavan työpäivän, että se menee tästä ja näin, niin se ei menekään silloin, vaan päivät aloitetaan monesti soittelemalla opiskelijoiden perään tai laittamalla viestejä ja etsimällä niitä kadonneita lampaita. Sitten jatketaan sillä että jos opiskelijat saadaan paikalle, niin sitten yritetään keksiä, että mistä se nyt aloitettaisiin. Se tosiaan, tässä on vähän saanut itsekin keksiä, että mitä se niin kuin työ varsinaisesti jo kukin päivä on. Ja pikkuhiljaa se on tässä oikeastaan muotoutumassa. Että tavallaan se olisi, tähän on siis OKM erillisrahoituksella meidät on tähän palkattu 8 vuodeksi ja jotenkin tuntuu, että se tarve ei ole loppumassa. Enemmänkin se on oikeastaan lisääntymässä ja olisi tavallaan tosi harmi, mikäli tämä yhtäkkiä sitten loppuisi. Kyllä se, mä oon itse pyrkinyt asemoimaan itseni siihen niin kuin jotenkin hauskasti väliin, vaikka olen opetuksen tukihenkilö, mutta olen halunnut tavallaan irtautua siitä niin kuin varsinaisesti sillä, että en missään tapauksessa ole opettaja, enkä ole siinä niin kuin opettajan auktoriteettiasemassa, enkä ole arvioimassa opiskelijoita, vaan enemmänkin siinä niin kuin rinnalla kulkemassa. Mä tuossa uusille opiskelijoille nyt kun aloittivat tuolla Lappialla kulttuurialoilla, niin mä vähän sellainen humoristisestikin sanon, että olen Lappian tarjoama teidän uusi paras ystävä. Että se niin kuin tarkoitus olisi olla se, opiskelijat on sen ikäisiä, että heillä varmasti kaikilla on elämässä monenlaisia kuohuja ja asioita. Että niiden kuohujen kanssa tukemista ja kannustamista ja mahdollistamista ja auttamista. Sitähän se meidän työ on, niin sitä pyritään. Mulla on turvallisuus ja sitten tämä tieto- ja viestintätekniikan ala, niin sieltä on ihan niin konkreettisia tuloksia tullut, että on saatu opiskelijoita valmistumaan. Ja sitten vähän kokee sitä omaakin työtä sillä, että meillähän on siis, no kuraattorille on ohi sanoa tuosta, että sekin on verkostossa, mutta tehdään vähän semmoista niin kuin yhdistettyä kuraattorityötä, sosiaaliohjaajan työtä, välillä OK-hommiakin, mutta siis sillä, että osataan niitä ohjata sitten sinne oikealle, me tiedetään, että koska meillä on se ammattitaito loppuu, jos osataan ohjata sinne oikealle. Ja tietenkin, että me tunnistamme sen opiskelijan tarpeet, että mikä siellä on taustalla vaikka, että onko motivaation puute vai onko oikeasti joku terveydellinen syy tai oppimisvaikeudet. Ja pikkuhiljaa, mutta nyt on tänä syksynä kyllä aika hyvin toiminut, kun me ollaan päästy tekemään yhteistyötä aika hyvin kaikkien toimijoiden kanssa. Tässä on tutustuttu ja nähty ihan koululla silmätystenkin, että ei ole enää kaikki etänä. Asema on siinä myöskin se, että mä oon siellä niin oppilaitoksessa sellainen aikuinen, jolla on aikaa.
Meillä on joka hetki aikaa. Sille mulle voi soittaa, mulle voi tulla kysymään, että tuuks auttaa tässä. Ja mulla on mahdollista että niinku antaa se aika joka hetki. Haluaisitko te kertoa niistä projekteista, niin mitä te olette tehneet opiskelijoiden kanssa? Että monta kertaa, kun avaa vaikka joku meäväylän, niin siellä on Mikkoja opiskelijat ja tämmöisiä niin konkreettisia esimerkkejä. Suuttamaan teille enemmän siellä mediassa. Niin, no, tavallaan se niin kuin, kun tarvitaan esiintyjiä, kun opiskelijat harjoittelee esimerkiksi TV-työtä, niin mä oon päässyt olemaan tosiaan sitten uutistelukijana tai valokuvamallina tai ja myöskin tietenkin nuorten opiskelijoiden kanssa, jotka tekee omia projekteja, niin mä oon myöskin alkuopiskelija. Me ei kyllä näemme sellaista mitään projekteja tehty, mutta minä oikein osaa sanoa, että lähinnä siis se ohjaus, enemmänkin siis semmoista siinä ryhmissä tapahtuvaa, että yhdessä emme ole sinänsä mitään projekteja, mutta sillä lailla Mikko on varmaan tehnyt. Kyllä aloillakaan ei ole semmoisia erillisiä mitään ryhmätöitä tai muuta. Vähän erilaiset työkuva. Ja alat on erilaisia. Tekniikan alat on tietenkin sähkö ja kaivos ja turvallisuus ja tilipuoli, sitten patanoihin. Siellä sitten Trigoissa, minullakin on ammatillinen ohjaaja, niin se, että tavallaan sillä aloilla pitäisi olla sitä osaamista siltä alalta, niin ollaan nyt puhuttu sitten opettajien kanssa, että olisin myös niillä ihan niillä opetusammatillisilla tunneilla mukana. Että lähinnähän olen nyt, tai olen ollutkin mukana, mutta että minulla olisi myös se osaaminen sitten niistä kaikista asioista. Mehän ne voivat tehdä 4 eri alan täydellinen asiantuntija, sitä voi sanoa, mutta se, että just niin alussa kerroin, että mä oltais semmonen motivoida siellä tunnilla ja mahdollistaja, niin se on kyllä tärkeintä. Ja sitten ytoaineissahan on paljon autettu sitten myös opiskelijoita. Minkä verran teillä puhuu eteen puhuttajien kanssa? No joo, mulla on tietysti datalogin puolella on muutamien vanhempien kanssa. Että jos ei olla, on haastavampia opiskelijoita, että ei olla koululla käyty, mutta niin sitten on otettu yhteyttä. Ja toki siinä niin se, että oma ohjaaja ensin ja sitten me ohjaajat. Muutamia kertoja ollaan oltu tavallaan tämmöisissä yhteisissä tapaamisissa ja yhdessä tietenkin pyritään sitten opiskelijaa saamaan opinnoissa eteenpäin. Vanhempainiltakinhan oli ihan hyvä kokemus, ensimmäinen kokemus, että siellä saatiin esittäytyä. Sen jälkeen tuli vanhemmat sitten kysymään muutaman opiskelijan vanhempia henkilökohtaisesti, että tämmöisiä haasteita on vaikka minun lapsella, että voisitko niihin, että ne on ainakin meidän tiedossa.